Me hoidamme, me maksamme, olemme valmiita siihen. Tämä on hyvä uskoisuutta. Käytännössä Rajavartiolaitos on valtiomme silmät ja suoja yli 1300 kilometriä pitkällä itärajalla. Hajota ja hallitse. Tämä on Venäjän suurvaltapolitiikkaa. Mutta miten pieni Suomi voi varautua hybridihyökkäykseen? Eduskunnassa asiasta keskustellaan. Käydään katsomassa. Viimeistään nyt on hallituksenkin tunnustettava se uhka, että Venäjä voi kohdistaa Suomea vastaan hybriditoimintaa. Se voi tarkoittaa esimerkiksi laittomien siirtolaisten pakkaamista Suomen vastaiselle rajalle pyrkimään Suomeen. Hybridivaikuttamisen vastaaminen toteutuu kulloisenkin tilanteen mukaisesti. Käyttöön otettavat toimet riippuvat kulloinkin käsillä olevasta tilanteesta ja niiden soveltamisesta päättävät operatiivisesta toiminnasta johtavat ja toteuttavat henkilöt. Se ei auta, suljetteko jonkun rajaylityspaikan tai missä ja kuinka nopeasti käsittelette hakemukset. Turvapaikanhakuoikeus on pystyttävä keskeyttämään, mikäli sitä käytetään hybridisodankäynnin välineenä. Arvoisa ministeri, aiotteko mahdollistaa turvapaikanhakuoikeuden keskeyttämisen, ja jos ette, niin miksi? Juuri näin. Me varaudumme erilaisiin hybridivaikuttamisen keinoihin ja myös tällaiseen niin kutsuttuun välineellistämiseen, eli siihen, kun ihmisiä tuodaan iso joukko rajalle ja väkisin laitetaan niitä rajan yli. Ja tätä varten todella teimme tarkastelun, että minkälaista lainsäädäntömuutosta meidän on syytä tehdä. Ja näihin tilanteisiin vastataan kulloinkin sen vaatimalla tavalla. Voimme sulkea raja-asemia siltä osin, kun se on tarpeellista. Kiitoksia. Tarvittaessa jopa kaikki. Kyselytunti on ohi ja kävi selväksi sisäministerin kertomana, että nykyinen laki on riittävä, kun puhutaan itärajasta. Kansanedustaja Mari Rantanen, onko itärajaa koskeva lainsäädäntö riittävä? No ei se ole riittävä. Tietysti on mukava asia, että hallitus on vihdoista viimein huomannut, että meillä täytyy olla mahdollisuus laittaa itäraja kiinni. Mutta toisin kuin ministeri Mikkonen väitti, että voidaan toimia kulloisenkin tilanteen mukaan, niin meillä ei ole tällä hetkellä rajavartiolaissa sellaisia pykäliä, joilla meidän rajavartijat voivat lakata turvapaikkahakemusten vastaanottamisen. Ja tältä osin lainsäädäntö on puutteellinen, nimittäin virkamiehet toimii aina lain mukaan. Ja täytyy kyllä nyt sanoa ihan suoraan, että valtioneuvosto on lähetellyt EU:hun näitä asiakirjoja, joissa on valtioneuvoston kanta, jossa nimenomaan Suomi painottaa sitä, että myös hybriditilanteessa tulee olla aina mahdollisuus jatkaa turvapaikkahakemusten vastaanottoa. Et nyt en ole aivan varma, puhuuko hallitus palturia suomalaisille vai puhuvatko he palturia EU:lle. Niin, mulle tuli kyllä semmoinen käsitys siellä keskustelussa, että asia on niin kuin kunnossa. Mitään, tavallaan selvitetään jotakin, mutta välttämättä ei tarvitse isompia muutoksia tehdä. Olit kyselijänä, Jari Ronkainen. Minkälaisia ajatuksia vastauksista heräsi? No, itse asiassa tuli aika ristiriitainen tunne sinänsä, että kun ministeri Mikkonen kertoi, että meillä pitää olla joku paikka auki, mistä turvapaikkaa voi hakea. Ja sitten taas ministeri Saarikko kertoi jotain ihan muuta. Eli kyllä tämä on niin kuin hyvin ristiriitaista tämä tieto, mitä tulee. Ja aivan niin kuin tässä kollega Rantanen sanoi, niin ei meillä ole sellaista lainsäädäntöä, millä me voidaan käytännössä niin kuin pysäyttää turvapaikkahakemusten vastaanottaminen, mikä on ainoa lääke siinä vaiheessa, jos laitetaan isoja ihmismassuja, jotka käytännössä on niitä turvapaikanhakijoita, ainakin suurilta osin. Jos sitä lainsäädäntöä ei ole olemassa, niin ne hakee ensimmäisen viranomaisen Suomen rajojen sisäpuolelta, kelle he jättää sen hakemuksen. Se on silloin mahdotonta pysäyttää. Hän on prosessissa saman tien. Venäjä käyttää tämmöistä hajota ja hallitse suurvaltapolitiikkaa nyt. Niin minkälaista se on? Minkälaiset on hybridivaikuttamisen keinot, mitä he voivat Suomea kohtaan käyttää? No itse asiassa, jos katsotaan taustoja, niin niitähän on monenlaisia erilaisia keinoja. Yksi on informaatiovaikuttaminen, yksi on tämmöinen siis hajannuksen aiheuttaminen myöskin tavallaan tämän rasismin kautta, että venäläiset kansalaiset tai ihmiset, jotka ovat täällä, niin kokevat jotakin ja silloin päästään tavallaan hakemaan sitä kautta esimerkiksi oikeutusta vastatoimille. Heillä on koko se repertuaari käytössä.
se koskettaa niin rajaa, se koskettaa, nyt me on nähty tämä GPS-häirintä esimerkiksi itärajalla, että kyllä niitä keinoja on monenlaisia. Hybridivaikuttaminen on luonteeltaan sellaista, että se tulee aina yllätyksenä ja siihen vierasvaltio toki pyrkiikin. Niin miten tällaisen pystyy ennakoimaan tai miten ylipäätään pystyy varautumaan? Se on aika hankalaa oikeasti, kun niitä mahdollisuuksia on monia. Siis se lähtökohta on aina, että pyritään aiheuttaa sekasortoa jossain sektorilla. Jos se tapahtuu maan sisällä, oman kansan kesken tai rajoilla massaliikehdinnän kautta tai miten tahansa. Meillä pitäisi olla niin kuin kaikki nämä mietittynä, nämä eri skenaariot ja sitten vastata niihin lainsäädännöllä. Mutta se, että niitä vaihtoehtoja on niin monia ja se on todella hankala niin kuin löytää kaikkiin ratkaisut vielä näin nopeassa temmossa, kun meillä periaatteessa pitäisi olla jo kaikki kunnossa. Niin jos ajattelee tämmöistä ihan konkreettista viime aikain esimerkkiä, niin Venäjän Suomen suurlähetystö lähetti viestin venäläisille Suomessa asuville ihmisille ja venäjän kielisille, että he ilmiantaisivat, jos he ovat kohdanneet syrjintää. Niin tässä on hyvä esimerkki, tämmöinen ilmiantokampanja. Miten Venäjä sitten tämmöisiin ilmiantoihin mahdollisesti voisi reagoida? Kyllä kai. Meillä ihan ensimmäinen, jos mietitään sitä, että mistä tämä on alkanut, niin eikö tämä lastensuojelu ollut yksi tämmöinen, siis vuosien takaa, jossa on vaikutettu. Ja tämä on varmasti sitten toinen, jota itse asiassa meillä jostain syystä jopa Ylekin loppaa omissa ohjelmissansa ja jutuissansa, että kyllä kuitenkin taitaa olla niin, ainakin omat verkostoni, venäjänkieliset verkostot sanoo, että siellä ei tällaista rasismia ja syrjintää ole ollut, vaan kysymys on ollut pikemminkin siitä, että on haluttu niin kuin tuottaa tätä samanlaista, että nyt on vihapuhetta ja rasismia valtavasti olemassa. On mahdollista, että siellä on jotain yksittäisiä ylilyöntejä ollut, mutta ei se varmastikaan millään lailla, en usko, että tämmöistä laajamittaista on. Tervetuloa kansanedustaja Jani Mäkelä. Saatiin sinut mukaan keskusteluun. Joo, siellä oli nyt sitten tosiaan hajota ja hallitse politiikasta, Venäjän harjoittamasta suurvaltapolitiikasta keskustelua, niin mitenkä tämmöistä narsistista tai sosiopaattista hajota ja hallitse politiikkaa voisi vastustaa parhaiten? Mitä ajattelet? Nyt niin itsestäni tuntuu siltä, että Venäjä on tavallaan vähän niin kuin puhaltanut sen oman uskottavuutensa pois kaikennäköiseltä hybridivaikuttamiselta tuolla toiminnalla, että kun lähdetään niin kuin avoimeen sotaan, niin sanotusti naamiot putoavat, niin se ei enää ole uskottavaa, kun he väittävät näitä asioita, mitä he väittävät. Että niihin enää uskoo ainoastaan suurimmat trollit, eli se on, niin kuin on mennyt tavallaan siihen heidän vaikutusvaltansa osittain, mikä näin myös hyvänä asiana tässä. Sitten niin, sano vai. Yksi tietysti sellainen, minkä mä itse näen niin kuin aika epämiellyttävänä kuviona nimenomaan, mitä suurlähetystö esimerkiksi tekee, on se, että Venäjä voi hakea oikeutusta suojella niitä oman maansa kansalaisia, mitä he ovat sanoneet, että he tulevat suojelemaan niitä keinolla millä hyvänsä. Ja tämä on niin kuin äärimmäisen vakavasti otettava viesti minun mielestä tässä kohtaa. Mutta tähän liittyy sitten taas näitä lainsäädäntöhankkeita, jotka olisi pitänyt tehdä jätäjät sitten, mutta viimeistään nyt se tarkoittaa viisumipolitiikkaa, kansalaisuuspolitiikkaa, maakauppoja, se tarkoittaa näitä rajalakeja muun muassa. Et kyllä tässä niin kun tekemistä on ja ne pitäisi kyllä aika ripeästikin tapahtua. Liittyen tähän lähetystä viittiin, niin huomasin vain sellaisen asian, että joku venäjänkielinen henkilö, joka asuu Suomessa, oli viitannut, että hän ei tällaista suojelua tarvitse, että lopettakaa se lasten ja naisten murhaaminen siellä Ukrainassa. Niin siitä oli toistakymmentä tuhatta tykkäystä sillä twiitillä, minkä tämä venäjänkielinen Suomessa asuva henkilö oli laittanut, eli ei ne kaikki venäläisetkään osta tätä valtion propagandaa. Mutta niin kuin tähän hybridivaikuttamiseen kuuluu, niin ajatuksena on tietysti se, että jaetaan sitä kansaa pieniin joukkoihin ja sitä kautta sitten vaikutetaan, tavallaan tuhotaan yhtenäisyyttä. Eikö näin? Se varmaan tämmöinen suomettumisen perinnekin, että tavallaan, että Suomessa jotkut ihmiset vähän niin kuin tahtomattaankin ajattelevat, että Venäjällä olisi jonkinlainen oikeus etupiireihin, että se voisi niin kuin sanoa, että tuolla maalla ei ole oikeus liittyä tuohon järjestöön. Mutta eihän näin voi olla. Eihän Venäjällä voi tällaista oikeutta olla. Jos se tekee näin, niin se rikkoo sen maan itsenäisyyttä vastaan. Mutta Suomesta ajattelu on vielä vähän tällaista suomettunutta edelleenkin, että ajatellaan sillä tavalla, että Neuvostoliitto on Neuvostoliitto. Valitettavasti nuorempi polvi alkaa pääsemään eroon siitä jo. No, mitä nyt sitten tarvitsisi tehdä? Mitkä on ne keinot, mitä nyt, jos hybridihyökkäys tai hybridisodan uhkaa pitää torjua, niin mitkä keinot on ihan välttämättä tehtävä nopeasti?
käydään vaikka semmoinen kierros, että Mari aloittaa ja sitten herrat jatkaa. No, mä sanon, että nämä rajalait nyt tässä tilanteessa aivan ensimmäisenä, nimenomaan normaaliajan rajalait kuntoon. Rajavartiolakiin pykälä, jossa annetaan mahdollisuus lopettaa turvapaikkahakemusten vastaanottaminen tilapäisesti tämmöisen tilanteen, hybriditilanteen edessä. Kyllä tämä on äärimmäisen tärkeä ja ihan ensimmäisenä minäkin lähtisin korjaamaan nimenomaan sitä rajalakia. On toki muitakin elementtejä tässä, mitkä on noussutkin esille sitten, mitkä on vähän myöhemmässä vaiheessa, ei niinkään heti akuutteja, kaksoiskansalaisuudet ja muut tällaiset pointit, että niitä ehdottomasti pitää lähteä sitten korjaamaan ja katsomaan sitten sitä, että miksi me annetaan kansalaisuus sellaisen valtion kansalaiselle, jonka valtio ei tunnista kuitenkaan kaksoskansalaisuutta. Mm-hmm. Esimerkiksi Venäjän kohdalla, niin Venäjä katsoo, että se henkilö, jolla on kaksoskansalaisuus, niin se on silti Venäjän kansalainen ja sillä on täydet velvoitteet Venäjälle, ei Suomelle. Mm-hmm. Eli kyllä tämä on yksi sellainen iso elementti, mutta tuo rajalaki on sellainen, mikä on akuutti. Entä Jani? Itse nostaisin esiin edellisten erinomaisten huomioiden ohella sen, kun olen niin kuin tietojärjestelmäasiantuntija taustalta, niin tulee ensimmäisenä mieleen tämmöinen niin kuin kyberturvallisuus. Mm. Eli suomeksi sanottuna se, että kun meidän maksuliikenne on nykyisin niin kuin hyvin pitkälle tietotekniikan varassa, tietoverkkojen varassa, niin maksetaan kortilla ja ne maksut liikkuu tietoverkoissa, niin tähän täytyisi nyt varautua, että se tulee joku hyökkäys meidän tietoverkkoihin, ettei käy niin, että kortit alkaa toimimaan, sitten pankkijärjestelmät kaatuu. Silloin me ollaan tosi suurissa ongelmissa, koska meille perustuu nämä asiat tietoverkkoihin. Tähän pitää varautua, ettei näitä päästä kaatamaan. Mä kiitän teitä haastattelusta. Kiitoksia. Kiitos. Mutta